Morjesta. Mopon tilanteet on hyvinkin mennyt eteenpäin ja ei muuta kuin, että katsotaan mikä on tällä hetkellä Mopon tilanne. No nytpä näyttää hyvältä, kun moottori on huollettu ja mä sain justiin nostettua moottorin tuohon runkoon paikalleen. Että tästä on nyt hyvä jatkaa sitten eteenpäin ja toivottavasti saatas pian vielä vaikka käyntikuntoonkin jo mopo ja sitten liikenteeseen. No olipa säätöä tämän kanssa, kun jonkun aikaa piti liian pitkää kaasuvaijeria ihmetellä, mutta nyt on sitten lyhyempi kaasuvaijeri käytössä ja muutkin osat on laitettu jo paikalle, että ei muuta kuin kokeilemaan sitten käynnistystä rempan jäljiltä. Se on sisäänajoakin sitten jo kokeiltu. Niin se on taas yhdestä koneremontista selvitty, vaikka aika kalliiksi tulikin. Mutta nyt ei muuta kuin ajamaan vaikka mutkasta tietä näkymättömiin. Kiitoksia kun katsoit videon ja se on morjes.